Ei kun nukkekotia. Ei voi olla nukkekotia. Voipa. Ei varmaan, et sä oot toivonutkaan semmoista. Jee! Riukumäki, tuossa on noin ankat. Pienet ankat. No, taas rytistää tää. Mini-anka. Mamma Kaksi rengasta ja palloa. Här, ska du ge Gustav då? Vill du ge? Ida, täällä oli yksi lahja vielä. Joo. Oikeesti. Ida, täällä oli yksi lahja vielä meillä. Jee. No taas nukkekotia, ihan kiva. 2 nukkekotivelua. No mä oon nyt peikana. Okei. Mä sain koko vessan. Se olisi ollut kauheat, jos sais saanut vaan puolikkaan vessan. Äiti, tuossa on heijastinäiti mukana. Nauha. Täällä oli loru, kun me tehtiin siitä laulusta sulle. Pinta kimmeltää ja sen pinnan alle jää merilehmä, ankeri ja siidan räpylä. Siellä on medusat harjolailla kulkevat, joskus sinne sukeltaa Iidan pienoinen. Mustekalan puutarhaa merivuokot koristaa, meritähdet kimmeltävät pohjan hiekassa. Taskuravut leikkaavat saksillansa valtavat Iidan täytekakusta suuren palasen. Laura voi laulaa. Se on tosi kiva laulu, mä en tiedä, tiedättekö te ole? Onko sillä täysin? Meren pintaa kimmeltää. Oikein semmonen nätti jotenkin. Se laulukin vähän kuulostaa niin heleä. Ja taskuravut leikkaavat valtavan paljon Iidan täytekakusta. Me etsattiin jo. Äiti, toiset aurinkolasit. Mä annan Lauralle ne mun vanhat. Kivasti ajat.